Moikku. Tässä on mun uusi auto. Ja niin kuin tarkkasilmäisimmät on kyllä huomannut jostain mun IG-storeista, niin tosiaan tää on E36 Coupe ja tää on Toni Ojatalon vanha auto. Ja mä vastaan kohta enemmän niihin kysymyksiin, mitä Instagramissa kysyttiin. Mä ihan lyhyesti kerron eka tosta autosta, sen historiasta ja miksi mä vaihdoin autoa. Eli ei ollut kyllä alun perin siis todellakaan tarkoitus vaihtaa, vaan oli tarkoitus kehittää sitä mun sedania vähän enemmän. Mutta mä oon kyllä aina halunnut Coupen. Ja sitten kun oltiin Ojatalon kanssa siinä muuten vähän puheessa, niin kävi ilmi, että tämä auto on sille jäämässä ylimääräiseksi, joten sitten mulle tarjoutui tilaisuus ostaa se. Ja mä päätin, että no kokeillaan pistää se mun auto myyntiin. Ja se sitten menikin yllättävän nopeasti, eli kysyntää oli valtavasti. Siellä oli jo monta ihmistä jonossa ja se meni sitten kaupaksi niin kuin saman tien, joten sitten päästiin tekemään myös kaupat tästä. Elikkä mun moottoriurheiluharrastus on alkanut tämmöisellä E36 Coupella, joten nyt mun ympyrä sulkeutuu. Ensi vuonna on 10. vuosi, kun mä ajan driftingiä, ja mullehan kaikki tämmöiset historia- ja nostalgiajutut on jotenkin tosi tärkeitä. Joten nyt mun mielestä oli niinku tärkeetä, että mä pääsen ajaan taas semmoisella autolla, millä mun moottoriurheiluharrastus alkoi. Ja sitten toi kori on tosi hyvässä kunnossa, eli kun sitä mun vanha olisi tarvinnut vähän talveaikana hitsailla, niin tätä nyt ei tarvi, mutta tässä on paljon muitakin hyviä puolia kyllä, minkä takia mun kannatti vaihtaa. Ja joo, tää auto on siis ollut Ojatalon Tonilla, oliko sen, mitä se oli, 14 vuotta, 2007. Tämän vuodesta lähtien, eli tullut silloin Saksasta. Tämä on siis aito M3, ja Saksassa oli ollut kaksi omistajaa, ja nyt sitten Suomessa ollut Tonilla tosiaan siitä vuodesta 07 tähän päivään. Jos mä oikein muistan, niin se oli 2015 aikonut laittaa se ahtimeen ja pitää sen silti katulaillisena, mutta sitten se oli vähän niin kuin karannut mopo käsistä, ja se projekti laajentui niin, että siitä tulikin sitten drifting-auto. Ja joo, en mä oikein tiedä, miten se raaski sen myydä. Mä en ehkä enää ikinä raaski, mutta katsotaan vähän, miltä se näyttää. Haluatko sanoa tästä pevästä jotain? No tää pevähän nyt tosiaan niin Ojatalo vähän ajosta siellä Porvoon kisassa seinää, ja siihen nyt on tulossa jo uutta osaa. Ja fiksaillaan. Mä tykkään tästä korisarjasta tosi paljon. Sitten J. Pöytälaakso ihanasti alkanut tekemään tänne jo turvakaarimuutoksia. Eli kun mun ajoasentoa ruvettiin hioon, ja mähän haluan istua aika korkealla ihan senkin takia, että jos mä istun niin matalalla kuin mitä esimerkiksi Toni on istunut, niin mä en näe tuolta pihalle. Joten kun ajoasentoa alettiin säätää, niin ne vanhat oviputket olisi käynyt laittomiksi, sikäli että mun penkki olisi ollut niin korkealla, että se, kun se nyt sääntöjen mukaan se ylin putki pitää olla korkeammalla kuin lonkka, niin se ei olisi enää toteutunut. Niin sitten on lähdetty tekemään vähän turvakaarimuutoksia, tulee vielä VRC-putkeja, ja sitten mä haluan maalata sisältä ja maalata noi kaaret ja vähän ehkä fiksaillaan. Vai mitä, Juha? Joo. Fiksaillaan. Mut joo, mä ostin siis ilman moottoria tämän auton, ja moottori on siis tuolla, eli se mikä mulla oli siinä sedanissa, niin se laitetaan nyt sitten tähän autoon, eli S50 jatkamme, koska se on nyt hyväksi todettu. Joo, sit mä vastailen nyt niihin kysymyksiin. No niin, sulta on siis kyselty nämä kysymykset. Joo, mä laitoin siis Instagramiin, että te saitte kysellä kaikkia kysymyksiä, mitä haluatte tietää tästä uudesta autosta, niin käydään niitä nyt sillä nopeasti läpi. Osaan mä varmasti vastasin jo äsken, mutta osaan oot vastannut, ja täällä on aika paljon, mutta käydään nyt muutamia. Joo. Ja onko Vaisvappia? On Vaisvappia, joo. Kyllä. Edessä ja takana on, joo. Eli ne löytyy. Moottori tuli jo, että se on sama vanha. Joo, se huolletaan, eli avataan ja käydään läpi ja
vaihdetaan mitä tarvii vaihtaa, mutta sama moottori. Tää on itse asiassa useampikin tuosta tuota, tehotavoitteesta ja tuota, paljonko on tulossa tehoa. Niin, no. Sitä oli just tosi paljon. No tota, en mä tiedä, me ei ole varmaan edes keskusteltu tästä asiasta, mutta mä haluaisin ehkä 700 heppaa. Sä haluisit. No se on kuule ihan mitä toi sun ahden antaa, että sä halusit pienen ahtimen silloin ja se voi olla, että se ihan sinne asti ei riitä. Joo. Mutta varmaan 6,5-7 siihen väliin. Siihen väliin. Ja se olisi mun mielestä hyvä. Sillä että se herää alhaalta. Joo, no sehän herää ja eihän se sillä lailla tuu. Sehän oli ihan toimiva. Toimiva ja näin siinä vanhas jo, mutta koitetaan, että jos sitä vähän saisi piristeltyä tuo uusi moottoriohjaus, niin sitä kautta myös tuota, niin mitä suunnitelmia tämän auton kanssa? Niin, no siis sähköt tulee kokonaan uusiksi ja tosiaan moottoriohjaus tulee sitten toi mun S50 laitetaan sinne. Ja tietysti se teipataan, maalataan. Kuituperä tulee ja joo. Ei nyt sillä lailla aika niinku muutenhan tää on hyvä niinku valmiiksi, muuta kuin fiksailuja ja tiettyjä juttuja. Miksi piti vaihtaa? No sekin taisi tulla. No se taisi olla tulla aika lailla, eli mä halusin Coupen ja tota tässä on paljon sellaista osaa, mitä siihen toiseen olisi pitänyt niin kuin laittaa. Plus, että sitä toista olisi tarvinnut vähän hitsailla. Ja koska Juha olisi sen joutunut tekemään, niin tässä myös ehkä tavallaan vähän helpotettiin sinun työtä, mutta toisaalta se ei ole nyt tehdä tähän aika pakkakin. Voi olla, että se olisi ollut parempi, että olisi pysynyt se vanha. Mutta joo, mikä kone on, se tuli tässä samassa kysymyksessä, on sitten kysytään vaihdelaatikkoa, onko se selvillä? Joo, se on selvillä. Mä en tiedä, mitä mieltä nyt Juha tästä on. Loppuviimein, siis mähän on aina ajanut vakiolaatikoilla. Ja nyt mä halusin paremman laatikon, taas koska tää on mun nostalgiajuttu, että nyt ympyrä sulkeutuu ja 10. vuosi, kun mä harrastan driftingiä ja kerran elämässä pitää olla kunnon vaihdelaatikko, joten mä halusin siis Samsonaksen sekventiaalilaatikon ja sitten tämä rakas avopuolisoni oli vähän sitä mieltä, että ei pitäisi laittaa kaikkia rahojaan näihin romuihin kiinni, mutta sitten taas mä oon vähän sitä mieltä, että niin kuin once in a lifetime pitää nyt saada se sekventiaali ja nyt sinne siis tulee Samsonas. Oletko yhtä innoissasi kuin minä? Tostahan se pitäisi irrotella sulle. Joo, mä ostan siis Juhan vanhan ja Juhalle tulee uusi. Uusi ZF. No joo, elikkä tuota, vitsi kun täällä on taas niin paljon ja täällä on niin paljon samoja. Kestääkö vetarit? No kyllä ne kestää nytte. Se on Vaiswapin vetarit periaatteessa samat, mitkä mulla. Mulla ja mikä pevä. Eli perä, sekin on sama kuin mulla. Pemarin 210. Eli ei, en enää kysele niitä 188 periä. Ei kun noita takakansia. Perän kansia. Ensi kesänä. Joo, ei. Millä taikatempuilla meinaatte saada lisää vauhtia? No en mä tiedä, siihen varmaan suurin taikatemppu on, että ensi kaudella mä meinaan ajaa semisliksillä. Se tulee vaikuttaa tosi paljon. Toki myös varmaan tämän auton alusta ja just noi vaisvapit ja kaikki muut. Plus, että jos ajetaan vähän vauhdikkaampia ratoja, niin silloinkin sitä vauhtia toki saa lisää. Joo, se rengas on nyt tietysti paljon vaikuttaa ja tässä on Toni saanut ja aika hyvin setuppeihin nämä kaikki, kaikki tuota, alustan palikat ja nämä, että varmasti on niin kuin, vaikka jos vertaa vanhaa ja tähän laitetaan molempiin katurengas, niin tämä on jo sillä nopeampi. Niin varmasti on, joo.
Mutta totta kai nyt sitten on niin kuin kaikki muukin palikat on sitä luokkaa, niin sitten on se semi kyllä oltava ja sillä mentävä, että turha enää niillä katupyörillä räpiköidä. Aiotko ajaa edelleen SM-sarjaa? Jaa. No, tähän kysymykseen mä en osaa vastata. Siis siellä viimeisessä SM-sarjan kisassa nyt mä sain kyllä niin paljon pisteitä, että mulla on oikeus ajaa sitä. Seuraavat 2 vuotta on se oikeus, eli vaikka mä en ensi vuonna ajaisin, sitä seuraavana voin ajaa, vaikka ehkä Juhanin mielestä nyt ensi vuosi on viimeinen vuosi, mutta... Niin, katsotaan. Ehkä jompikumpi meistä ajaa SM-sarjaa. Yhtä tehokas kuin Pöytälaaksolla. No ei tule yhtä tehokasta kuin Pöytälaaksolla. Mulla on näin pieni ahdin, koska mä haluan, että se herää niin alhaalta. Joo, se käytiinkin jo tossa. Juhalla on näin koko. No ei ole. Mitä vanhasta autosta menee uuteen vai muuttuuko ihan kaikki? No ei periaatteessa ole kuin toi moottori. Ja mun penkki. Ja penkki. Muuten on periaatteessa kaikki uutta. Ei tohon vissiin tarvi ihan vaihdelaatikko tosiaan ja kardaani teetetään kunnollinen. Ja se moottorin ohjaussähköt. Eipä siihen nyt niinku isompaa tarvi muuten. Siellähän on turvatankit ja Ossin 04-vuotiset pumput ja muuten niinku kaikki löytyy. Ehkä yksi uusi takavalo. No ehkä sä voit katsella ne molemmat uudet. Joo, no en mä tiedä, täällä on niin pirusti näitä tehotavoitteita ja näitä kysytty ja paljon samoja ja näihin on vastailtukin jo. Joo, olisiko ne ollut sitten siinä, vaihtuuko väri, minkämoinen grafiikka, no? Ne osaa vielä työn alla se asia, mutta grafiikka vaihtuu meidän molempien autoihin. Varmaan vähän värityskin osittain ainakin sitten samalla. Sellainen on siis mun uusi auto. Se asia mun piti vielä sanoa, että tosi moni oli kysynyt, että tuleeko mullekin nyt E92, mutta siis ei tuu. Mä tykkään E36 ja mä halusin Golden ja nyt mulla on sitten just sitä, mitä mä halusin. Ja erityisen innoissani mä oon niin siitä, että tässä on niin hyvä palikkaa plus, että mä saan sen Samsonaksen, niin mä odotan kyllä tosi innolla ensi kautta. Mut nyt seuraavilla videoilla siis katsotaan sitten vähän, että miten tämä auto edistyy. Niin nähdään sitten. Moikku!